Congratulations, because I want to know, how do you feel about this race today here in Stockholm? Joo, tuntuu kyllä hyvältä. Turku oli hyvä pikkukauden avaus esteiden parissa ja kyllä mulla oli tuntuma, että mulla on sekunteja siinä otettavissa vielä ja ihan huippuun päästä kovatasoiseen kisaan. Mä luulen aika tasaiset tonnit 3.05 koko matka ja joo, kyllä mä enteilin hyvää aikaa ja sieltä se tuli. If I say Finnish records, it seems to be something right now. It's just like a couple of days ago and now again. Tell us about it. How is it? How do you feel? I mean, you should be a very happy girl. Joo, totta kai mä oon tosi iloinen tästä ja se on vaan semmonen pikku bonari, että jos juoksee henkilökohtaisen ennätyksen, niin se on sitten Suomen ennätys siinä samalla, että pääsee antamaan useat doping-testit viikkoon, niin en mä valita. And the last question, take us through your start of the season, like from the start until now. What are you thinking? Joo, on kyllä ollut tosi hyvä kauden aloitus, että jokaisessa kisassa on tullut ennätys ja striikki jatkuu myös tänään, että kyllä se on semmoinen hyvä merkki siitä, että ollaan tehty oikeita asioita ja EM-kisavuotena niin tuo itsevarmuutta, että tässä kohtaa kesää ollaan jo tällä tasolla. Hyvä, Leona. Kiitos. Tack så mycket.